No niin, hello YouTube. Täällä ollaan taas. Mikä oli Nikola tänään homman nimi? Piti vähän autokorttia käydä hommaamassa. Minkälainen oli täällä se ajokoe? Se oli kyllä hyvin simppeli. Oletan, että se on kaikille samanlainen, vaikka mullakin nyt ne työntekijät siellä paikan päällä tiesi, että mulla on ollut kuitenkin autokortti jo kauan, mutta ei vaan täkäläistä, niin se oli hyvin yksinkertainen. Ja ei ollut mitään ihmeellistä. Ei ollut. Ihan pärjäs pelkillä eurooppalaisilla liikennesäännöillä. Kyllä. No Jussi, tuleeko sulla mieleen semmosia niinku eroja tästä jenkkiliikenteestä? Että punaisia päitä saa täällä kääntyä oikealle silleen, että käyttää niitä kuin stop-merkkiä ja pysähtyy ja oot väistymisvelvollinen, mutta saat jatkaa vaikka punaista vallaa oikealle päin. Toinen on 4 suunnan stop-merkki, joka on tasa-arvoinen ja siihen se purkautuu sitä mukaan, kun ensimmäinen tulee, niin ensimmäinen lähtee. Kaikki pääsee vuorollaan menemään, kukaan ei voi odottamaan hirveän pitkään. Sehän toimii täällä aika hyvin. Se toimii tosi hyvin, varsinkin kun on 4 suunnan tasa-arvoinen risteys, niin kaikki tietää ketä väistetään. Niinpä. Suomalaisittain se oli yllättävää, että se toimi, kun ensiksi se tuntui ihan hullulle, mutta niin sitten kun siihen pääsi kiinni siihen ajatukseen, niin se on kyllä toiminut hienosti. Täällä annetaan tietä kyllä ihan, onko menossa jonon keskelle tai jonon väliin tai tulossa risteyksestä, niin täällä annetaan tosi hienosti tietä kyllä tulijoille. Niinpä. Se on semmoinen, mitä kyllä arvostaa täällä, että varsinkin kun liikennettä tosi paljon. No kysymyksenä kuuluu silleen, että miksi tuo mänty, niin sen tuo alaosa on oksaton? Mistä johtuu Niko? Se on kasvanut joskus riittävän tiheästi, niin valo ei ole päässyt sinne alaoksiin ja silloin kun ne oksat ei saa valoa, niin ne kuolee ja kuivuu pois. Tähän väliin pieni eväskassi esittely. Eväskassina toimii tämmönen kylmälaukku. Siellä on kylmäkalle sisällä. Pysyy päivän läpi, niin eväät täällä kylmänä. Täällä on päivällä lämmintä, niin ilman tätä olisi aika toivoton tilanne. Siellä näkyy ajouria, jos zoomaisi lähemmäksi, niin nuo siniset viivat on ajouria ja käsittääkseni nuo punaiset pallot on sitten sahauskertoja, että monta kertaa on sahannut yhdellä työpisteellä. Elikkä nuo alueet tuosta on nyt tehty. Kyllä. Mihinkä meet seuraavaksi tästä? Tuossa on tuossa on tekemätön alue ja sitten se kuvio jatkuu tänne päin. Tälle on käynyt täällä puille. Siitäkö lähtee nytten puu? Tarkistetaan, onko se liian kuiva ja kyllähän se on, että sen saa jättää siihen. Se jää ekopuuksi pieneliöille ja systeemeille. Onko siinä tarpeeksi laadukas? Ei, taitaa tämäkin katkennut latvaosa olla liian kuiva. Katsotaan tuolta lähempää tyveä. Mitenkä sä katot sen? Näin kun kuori putoaa, niin se on liian kuiva. Joo. Jätetään sekin ekopuuksi. Tämä osa tästä, niin tääkö lähtee ihan? Juu, ei ainakaan vielä pudonnut kuori. Siitä otetaan huono osa pois. Justiin sai tehtyä lyhyimmän mahdollisen tukin. Mikä on täältä metsänomistajan ohje? Kaatuneista ja katkenneista hyödynnetään ne, mitkä on vielä sahalle kelpaavia. Tällä kuviolla on tosi paljon ollut liian vanhoja puita, että niitä on vaan joutunut siirtelemään pois tieltä, ettei tarvitse ajalla ylittää. Tämäkin on liian kuiva. Käännetään se vaan tuohon ajouraan sivuun, niin siitä ei enää muun eikä sitten ajokoneenkaan tarvitse ajaa yli. Siinä näkyy, että on latva katkennut siitä puusta.
Mutta tässä jo alempana näkyy, että on selvästi kuori irronnut. Ne on vaan toki vaaleina nuo kohdat, mistä kuori on lähtenyt pois, niin se tietää, että ei siihen tarvitse edes kouraa tarjota. Niin joo. Se näkee jo, että se on liian vanha. Sekin puu jää tänne hyönteisille ja eliöille. Joo, se toimii niille kerrostalon. Jätettiin siihen kämppä niin eliöille. Kyllä. Ja sitten tätä jäljelle jäänyttä mettää, mikä vielä on pystyssä, niin sen saa harventaa. Ohjeistus oli, että väljäksi. Mitä se hyödyttää, kun väljäksi harventaa metsät? Maaperä saa reilusti enemmän valoa sitten, mutta näissä tapauksissa, nyt kun ollaan valtion mettässä, niin jos oikein muistan, niin meinaavat kulottaa tämän metsän pohjan. Ja sillä kulotuksella haluavat eroon tästä risukosta, mikä täällä näkyy. Ja se vissiin auttaa siihen, että metsäpalovaaraa pikkusen lieventää. Kyllä, kun poistetaan tätä kasvillisuutta täällä. Täällä kun on lämmintä ja kuivaa, niin metsäpalovaara on aika kova. Joo, kyllä tämä maaperä siltä näyttää, että on melkoinen ruutitynnyri sitten, kun tulee ne plus 35 asteen lämpötila. Kulotushan on sitä, että tehdään hallittu metsäpalo, eikö ole näin? Kyllä. Poltetaan aluskasvillisuus pois ja sitä kautta myös metsä rehevöityy. Kyllä, siitä tulipalosta syntyneestä tuhkasta tulee sitten niin paljon ravinteita maaperälle. Se toimii sitten myöskin lannoituksena. Täällä oli siis, eikö ollut 3 eri hurrikaania nyt tää viime vuoden aikana? Niin, viimeisen 1,5 vuoden aikana. Joo. Nyt viimeisin on ollut se, en tiedä miksi kannattaa sanoa Helen vai Helene, mutta sen jälkeen nyt tuhotaan ja ennen sitä on ollut sitten Milton ja sitä edeltävää, en muista mikä nimi silloin on. Nää puut tässä varmaan moni on niiltä ensimmäisiltä hurrikaaneilta. Joo, siltä vaikuttaa hyvin vahvasti. Joo, huono. Joo, jätetään se siihen rivitaloksi. Äsken oli kerrostalo pystyssä, niin jätetään se rivitaloksi. Niin. Joo, kyllä. Ihan niin kuin meillä ihmisilläkin, että jotkut tykkää asua kerrostalossa ja jotkut taas haluaa asua rivitalossa. Tänään vielä tiedät, että miten me omakotitaloja saadaan sitä jätettyä. Nimenomaan. Kiitos kun katsoitte videon ja me nähdään ensi videossa. Morjes!